Hei! Elikkä nyt lähdetään tarkastelemaan opiskelijan näkökulmasta arjen osatekijöitä. Näkymättömiä että näkyviä. Opiskelijana hyötyy kampuksen palveluista, jotka ovat esimerkiksi kirjastot, opiskelijaterveydenhuoltot, neuvontapalvelut ja urapalvelut. Sekä myös Opintoneuvonta, jossa esimerkiksi opinto-ohjaaja opastaa tai ohjaa sinua opiskelijoita siis tekemään heidän valintojaan tai sitten suunnittelee heidän opiskelujaan. Myös ruokapalvelut ovat osa tätä. Ruokalat, kahvilat, ravintolat ovat hyvin edullisia ja terveellisiä opiskelijoille. Näkyviin palveluihin kuuluu myös liikuntapalvelut, joita voivat olla esimerkiksi kuntosalit tai joku liikuntaryhmät ja urheilukentät, jossa voi sitten harrastella vähän yleisurheilua. Ja Turun yliopistossa on ainakin tietääkseni kuntosalit tarjolla. Ja näkymättömiä palveluja ovat muun muassa verkkopalvelut, mobiilisovellukset sekä sähköinen tiedonhaku. Ja verkkopalveluissa opiskelijat hyötyvät esimerkiksi noiden sähköalustojen kanssa kaikki nuo materiaalit, mitä ne tarvitsevat tai mitä he tarvitsevat heidän opiskelussaan. Sekä materiaalin jako, lataukset, kuuntelu esimerkiksi. Ja mobiilisovelluksissa jotkut opiskelijat saattavat hyödyntää sitä. Esimerkiksi jotkut käyttää sitä aikataulun tekemiseen, suunnitteluun ja ajan pysymiseen ajan tasalla siis. Ja sähköisellä tiedonhaulla opiskelijat tehostavat heidän esimerkiksi projektitöitään lisäämällä ja etsimällä tietoisuutta lisää. Opiskelijakortti voi olla näkymätön että näkyvä. Niissä saa paljon monia etuja ja alennuksia, kuten kirjakaupoista, matkahuolloista ja VR-junista.